Mun täytyy lähteä hiljaa ulos täältä. Kukka pois. Ai taas! Helvetin, helvetin! Ei mitään. Ovi auki tai tapahtuu hirveitä! No niin! Ismo. Oi helvetin, helvetin. Miten se huomasi? Mutta... Heipä hei. Mä olen... Akke. Hei! Ismo ja... Mä olen... Ulos täältä. Se meni todella hyvin. Miksi mä en ikinä opi olemaan maailman paras agentti? No, älä nyt. Sä et ikinä usko, mitä on tapahtunut. Seppo Taalasmaa on Kari Taalasmaa biologinen isä. On. Just kun mä luulin, että Seppo on ehkä sen mies. Selviäkin, että mä oon kuukausikaupalla seurannut mun pahimman vihamiehen liikkeitä. No ei tää nyt oo mikään maailmanloppu. Miten sä käsitit ihan väärin? Kaiken. Älä vaan sano, että sä olet karimattoinen isä. No, joo, kyllä. Olenhan minä, kuule. Miten sä oot voinut valehdella mulle viikkokausi? Tää on aika paljonkin. Ootko sä myös mun isä? No olen. Mä oon jauhannut viikkokausia mun omasta isästä, joka kuoli vuosia. Sitten tehnyt itsestäni täydellisen pelle. Hieno homma. Resis posse. No sehän sä just olet. Naurettava pelle. Sä et viitsinyt sanoa silloinkaan mitään, kun mä juoksin alas. Tei! Ulkona. Niin kuin joku itsensä paljastaja. Mä yritin, mutta aina siihen tuli jotain väliin. Ai yritit, isä? Yrittäjän pojaksi. Mä olin aika huono. Tyttö! Mä olen pahoillani. Mut Ullakin oli niin kovasti. Kovasti. Tyydyttämässä itseään. Ulla. Pulla. Tietääkö sekin tästä? Nyt sä tietysti vielä sanot, että sä olet mulla isä. Vedättänyt. Vessassa. No olen. Helvetti, helvetti. Tapaa sun! No tuohan nyt kuulostaa ihan normaalilta. No anteeksi. Isä, mä rakastan sun. Lähit sä heti karkuun vai? Mä en nyt jaksa panna yhtään ketään. Sun kanssa. Vaikka kolme. Kuulostaa hienolta. Anteeksi. Täytyy miettiä. Tei! Videoita. Yksi. Kaksi. Kolme. Akken. Tei! Ismo. On ulos täältä.